Moi, mä oon Joonas Tuomainen. Mä oon toista vuotta opiskelen Haakahelin ammattikorkeakoulussa IT-trenomin tutkintoa ja mulla oli tänään tarkoituksena keskustella laajennetusta tuotteesta. Mulle itsessään toi sana ei ollut tuttu ja mä lähdin sitten selvittämään ja tajusin, että toi on aika tärkeä asia ja iso yrityksille. Mulla tuli vastaan esimerkkinä hyvin hotelli. Kun miettii hotellia ja kaikissa hotelleissahan nämä perusasiat kunnossa, että mitä tarvitaan on se yösija ja sieltä löytyy sitten nämä sänkyjä, suihkuja, tällaiset ja sitten tämä laajennettu tuote on siinä ohella oleva, että mikä sitten vaikuttaa siihen, että meneekö takas tai ylipäätänsä. Vaikka jos miettii, että jossain hotellissa tarjotaan ilmaiseksi tai niin kuin hintaan kuuluva aamupala, niin sehän sitten tietenkin niin kuin tuo lisää. Ja vaikka se, että on toimiva asiakaspalvelu, mukavia henkilöitä, tai vertauksena, jos ei olisi, niin todennäköisesti en menisi takas enää. Ja ennen kuin tietää näitä asioita, niin totta kai laajennettuun tuotteeseen liittyy myös brändi, että millainen brändi tällä hotellilla on. Totta kai menen sellaiseen ainakin ensimmäisenä, mistä tiedän. Ja sitten myös tietenkin siihen liittyy hinta. Jos on vaikka halvempi hinta ja sisältyy aamupala, niin sehän on sellainen hotelli, mihin mä sitten luultavasti jatkossa myös menen, jos myös esimerkiksi asiakaspalvelu on kunnossa. Eli todella iso ja laaja asia tämä laajennettu tuote. Ja on kiva tietenkin nyt tietää, että miten paljon siihen liittyy myös kuluttajana siihen ostoprosessiin. Että siinä on noin paljon tuollaisia pieniä juttuja, mitkä vaikuttaa niin kuin psykologisesti siihen ostotilanteeseen. Että jos mä vaikka menen jokin kauppaan ekaa kertaa ja se asiakaspalvelu on todella huonoa, niin sehän on vähän ehdoton sellainen, että en ole menossa takas. Ja sitä pitää jokaisen brändin miettiä, koska nämä on sellaisia juttuja, mitkä vaikuttaa todella paljon siihen, miten asiakkaat suhtautuu niiden tuotteeseen tai palveluun. Ja nyt on sitten hyvin tiedossa se. Mulla oli tänne kirjattuna vähän muistiinpanoja ja mietin esimerkkinä Ikea tämän laajennettuun tuotteen kannalta, miten Ikea hyödyntää. Ja heti ekana mähän tajusin sen, että jos miettii vaikka huonekalukauppoja, mitä näkee kun kävelee tuolla kaduilla, niin ne on aika ei ole kovin silmään pistäviä. Et tuntuu, että aina jotenkin aika synkkä tunnelma ja on vähän porukkaa, joku ehkä yksi asiakaspalvelija ja aika kalliit hinnat, niin sitten jos miettii, että Ikea on ihan eri asia, että sehän on ihan tollainen, mihin perheet menee ja haluaa mennä, että on iso, hieno paikka ja tietenkin monella tulee meille Ikeasta hinta, että on halpaa palvelua ja nämä kaikki liittyy tietenkin tähän aiheeseen. Ja Ikeastahan tulee heti ekana mieleen se rakennus, se logo, iso halli, missä on näitä tuotteita hyvää hintaa. Ja se miten se on rakennettu, se on kaikki osa brändiä, se on kaikki sitä mikä jää meillä ihmisillä mieleen. Että se on sellainen sokkeloinen, missä mennään kaikkien tuotteiden läpi, kaikki tuotteet nähdään. Ja kaikki on edullista, tulee otettua kaikkea ostoskoriin, kaikkia ylimääräistäkin. Ja lopussa on sitten se iso hallitila, mistä haetaan kaikki tuotteet ja maksetaan. Ja sen jälkeen tietenkin ruoka, mikä on myös osa Ikean tällaista brändiä. Että kaikki tietää Ikean lihapullat ja näin. Ja se on yleensä perheessä sellainen juttukin, mitä on kuullut, että tehdään, että mennään Ikeaan, käydään läpi. Ehkä vanhemmat enemmän katsoo
tuotteita mitä tarvii ja lapset sitten ottaa jälkikäteen se ruuan. Ja kun miettii, niin Ikea hinnallisesti halpa, se on tiedossa ja ihan hyvä niin kuin laadultaan, että on hintalaatusuhde on kohdillaan Ikeassa ja saatavuus, todella isot myymälät, tietenkin verkkokauppa ja sovellus myös. Verkkokaupasta myös tilataan todella paljon, kaikki tietää. Monellahan pienemmällä huonekaluliikkeellä ei välttämättä tässä ole nettisivuja ja Ikeallahan se on todella suuressa käytössä. Myös siellä on ominaisuuksia, kuten vaikka, että pientä lisämaksua vastaan kasataan tuote tai että tulee kotiinkuljetuksella tai sitten Ikean sinne noutopisteeseen ja sieltä voi hakea. Nämä kaikki liittyy ainakin niin kuin miten mä ymmärsin, niin tähän lainettuun palveluun ja lainettuun tuotteeseen anteeksi. Ja ihmiset Ikeassa tietenkin, no se on vaikea sanoa, mutta omista kokemuksista siis todella hyvää asiakaspalvelua, ei mitään sitä vastaan. Totta kai sekin, jos tietyssä Ikeassa olisi vaikka huonompi asiakaspalvelu, sehän tietenkin vaikuttaa siihen, että välttämättä sinne Ikea haluaisi mennä tai ollenkaan. Se vaikuttaa, mutta mun mielestä itselle tämä Ikea kanssa oli aika selkeä esimerkki tästä aiheesta ja onhan se niinku tuossa huonekalubisneksessä todella dominoiva tällä hetkellä, että niin helppo saada, niin paljon valikoimaa, halvat hinnat ja on tiedossa ihmisillä yleisesti, että on tunnettu paikka ja mulla ei varmaan sen enempää tästä aiheesta ole. Varmaan olisikin, jos olisi entuudestaan nämä mitä tähän asti sain selville tai otin selville lainatusta tuotteesta. Nämä pitää olla niin kuin mietittynä ja hallussa oikeastaan jokaisella yrityksellä, jokaisella tuotteella, palvelulla, koska nämä, en tiedä prosenteista itse kuinka hyvä vaikka miettii joku tuote on, että kuinka paljon tämä laajennettu tuote on niin kuin prosentteina tärkeä ostajalle, sille yritykselle, koska onhan se todella iso. Niin joo, mulla ei se enempää tästä. Oli merkitystä tutustua tähän, on nyt kiva tietää jälkeenpäin, että kun käy sitten ostamassa jotain, että siihen on liittynyt aika monta asiaa, että miksi ostin juuri tai jonkun tietyn tuotteen tai miksi kävin jossain. Niin tää oli hieno kokemus ja kiitos paljon.